olen Helena Riihitupa ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Yli 20 edellistä lähetystä olen ryskännyt menemään erilaisilla koneilla ja laitteilla, joten tähän väliin on aika ottaa vähän rauhallisemmin. Uutistudiona toimii upea Urho Kekkosen kansallispuisto ja kyllä täällä Lapin luonnossa mieli lepää. Aloitetaan teemaan sopivasti metsäalan hyvillä uutisilla. Metsäteollisuus ry vastasi tämän viikon kovimmasta uutisesta, minkä kertoi julkisuuteen hallituksen puheenjohtaja Ilkka Hämälä. Metsäteollisuus ry:n hallitus on tänään tehnyt seuraavan päätöksen. Metsäteollisuus ry irtautuu työehtosopimustoiminnasta ja neuvottelut työehdoista siirretään yritysten ja henkilöstön välillä käytännöksi. Hallitukseen erikseen käsiteltäväksi ja yhdistyksen 25. marraskuuta pidettävän syyskokouksen päätettäväksi valmistellaan tarvittavat muutokset yhdistyksen sääntöihin, jossa tämä hallituksen päättämä linjaus toteutetaan. Meidän tämänhetkiset työehtosopimuksemme ovat voimassa 15-27 kuukautta ja muutos toteutetaan sitten tämän siirtymäkauden aikana, jotta yrityksillä ja henkilöstöllä on riittävä aika valmistautua tähän uuteen neuvottelumalliin. No, mitä tämä muutos sitten käytännössä tarkoittaa? Sääntömuutoksen jälkeen Metsäteollisuus ry ei enää neuvottele työehtoista. Metsäteollisuus ry vastaa voimassa oleviin työehtosopimuksiin liittyvistä velvoitteista ja jäsenneuvonnasta työehtosopimusten päättymiseen saakka, jotka päättyvät aikaisintaan ensi vuoden lopussa ja sitten viimeisimmät 2022 lopussa. Jokainen yritys luo omista tarpeistaan yrityskohtaiset neuvottelukäytännöt. Me kunnioitamme ammattiyhdistysliikkeen oikeutta sopia ja kunnioitamme ammattiyhdistysliikkeiden ja jäsenten oikeutta järjestäytyä omista lähtökohdistaan. Tämän muutoksen myötä vastuu palkoista ja työehdoista sopimisesta siirtyy sinne, missä on myös vastuu liiketoimintojen kehittämisestä, yrityksiin ja yritysten henkilöstölle eri puolille Suomea. Uskomme vahvasti, että tämän muutoksen myötä vuoropuhelu yritysten ja henkilöstön välillä lisääntyy. Yhteenvetona metsäteollisuuden kehittymisessä me haluamme vastata Euroopan, Suomen ja työelämän haasteisiin. Me teemme sen uudistamalla. Me uskomme tulevaisuuteen. Me haluamme rakentaa metsäteollisuutta ja me haluamme rakentaa tulevaisuuttamme ja metsäteollisuuden piirissä työskentelevien ihmisten tulevaisuutta. Me näemme tämän tänään hallituksen päättämän muutoksen mahdollisuutena ja pystymme tämän kautta tarjoamaan yhä parempia ratkaisuja näihin kysymyksiin, joita tulevaisuus toimialallemme asettaa. Rotsne järjesti tänään perjantaina metsäkoneiden työnäytöksen Perhossa. Käydään katsomassa Savotta-tunnelmia. Terve Helena! Tervetuloa tänne Suomen työkoneen ja Rotnen työnäytökseen Perhoon. Meillä on täällä satakunta ihmistä paikalla ja meillä on Rotne H8D ja F10D-koneet esittelyssä. Meidän työnäytöskiertue jatkuu ensi viikolla Pieksämäelle ja siitä seuraavana kohteena Närpiö. Lokakuun lopulla on vielä työnäytös Euran alueella. Tulkaa siis tutustumaan näihin ruotsalaisiin huipputuotteisiin, joita on Ruotsissa rakennettu jo vuodesta 55 asti. Hei jo, sulla on myyntikokemusta vuodesta 83 metsäkoneista. Täällä Perhon työnäytöksessä esittelemässä pieniä Rotne-koneita. Mikä on tunnelma? Tää näyttää hyvältä. Täällä on paljon ihmisiä ja yllättävän positiivinen vastaanotto näille koneille. Täällä on yhtiöihmiset, jotka huutaa hurraata tämmöisen koneiden päälle. Ja tää tosiaan kiertue jatkuu ja toivotaan samanlaista menestystä. Täällä on paljon sakkia nyt. Kiitos Keijo. Näin. Ei muuta kuin hyviä kauppoja. Näin, kiitos. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Metsäkonealalla uskotaan tulevaan ja investoidaan entistä tehokkaampaan kalustoon.
Tällä viikolla veljekset Hokkaselle saapui lisää uusia Ponsse-koneita. Yhteensä syys-lokakuun aikana käyttöön otetaan 2 Skorpionia, 2 Elkkiä ja 1 Kobra. Koneet pihan toimittaa Ponssen lavettikuljettaja Martti Kauppinen, joka on todellinen ammattimies ja aina hyvällä tuulella. Sopii siis tänne hyviin uutisiin. Martilta kun kysyy, onko nyt hyvä kone, niin vastaus on selvä. Se on paras. Komatsu Forest tuo markkinoille uuden harvennusten kuormatraktoriohjelman, minkä esittelykiertue aloitetaan Rovaniemeltä 2 viikon kuluttua 16. päivä lokakuuta. Kiertueella esitellään uutuusmalliston keskimmäinen eli 11 tonnin Komatsu 835 TX. Lisätietoja kiertueesta löydät osoitteesta www.komatsuforest.com. Mahindra et Mahindra Ltd. on 24. syyskuuta nostanut osakeomistustaan Sampo Rosenlew Oy:stä 74,97%. Mahindra on ollut Sampon osakkeen omistajana heinäkuusta 2016 alkaen. Siitä lähtien yritykset ovat työskennelleet tiiviissä yhteistyössä kasvattaakseen leikkuupuimureiden ja metsäkoneiden liiketoimintaa eri puolilla maailmaa. Mahindran toimintatavan mukaan Sampo Rosenlew Oy jatkaa edelleen erillisenä itsenäisenä yrityksenä hyödyntäen yhteisiä synergioita mahdollisuuksien mukaan. Jos olet hyvää metsäkonetta vailla, niin tässä tulee sinulle sellainen. Hyvät naiset ja herrat, viikon tähtivaihdokki on legendaarinen Ponsse Skorpion, joka ei esittelyjä kaipaa, mutta esitellään kuitenkin. Tässä tulee viikon tähtivaihdokki. Tämän viikon tähtivaihdokki löytyy pääkaupunkiseudulta. Ja tähtivaihdokkina on legendaarinen Ponsse Skorpion King. Täällä on paikalla Ponssen konemyyjä Petteri Mella, joka tunnetaan myös maailmanluokan metsästäjänä. Minkäsmoisen koneen sä oot meille tähtivaihdokiksi metsästänyt? No, tässä on tämmönen heti vapaa, ainakin kohta vapaa, niin hyväkuntoinen Ponsse Skorpion King 2-piirihydraulikkajärjestelmällä ja C50-11 metrin ulottuvuudella nosturilla ja H6 hakkuu päälle, joka sopii koneen paikkaan aukkoon harvennukseen. Ja tällä koneella on ajettu noin 16 000 tuntia. Se on vähän tuunattukin. Ponsse Skorpionin kauniita muotoja on edellinen omistaja vähän halunnut yksilöidä vielä. Ja tämä on erittäin hyvä kone harvennukselle. Pienet pintapaineet. Markkinoiden paras näkyvyys ohjaamosta. Se niin kuin hellii kuljettajaa. Ja myös avohakkuu tällä yleishakkuupää houkkuutosolla sujuu tehokkaasti. Kone näyttää, että se on ihan niin kuin uusi. Mikäs vuosimalli tää? 2014. Ja onko koneelle jonkinmoista hintaa? Minulta voi kysyä tai sitten meidän kaikilta myyjiltä, kollegoilta niin ympäri Suomea, missä asiakas sitten asuukin. Mutta hinta on kohdillaan? Hinta on kohdillaan ja sitten meillä on sellaisia tarjouksia nyt Skorpioniin, että kun ostat meiltä käytetyn Skorpionin, saat siihen 6 kuukauden tehdastakuun. Se on niin kuin merkki siitä, että sen koneet on kunnossa. Ja vielä erikoishintaa voi sitten neuvotella uudesta hakkuupäästä, vaihtaa siihen uusi hakkuupää, jos semmoinen tulee kysymykseen. Oliko niihinkin joku tarjous? Kyllä, kyllä. Ne on sitten aina kauppakohtaisia. Justiin. Ja konehan on täällä tällä hetkellä Keravalla valmiina lavetilla, että sulle saa laittaa tekstiviestin tai WhatsAppin tai minkä haluaa ilmoittaa osoitteen, mihin kone toimitetaan. Kyllä. Ei muuta kuin lähettelemään viestejä ja sitten eikä tässä vielä kaikki, että sittenhän meillä on vielä, kun ostat nyt Ponsselta vaihtokoneen, niin saat siihen 5000 euron varaosasetelin, jolla sitten varmistat tulevaisuudessakin sen koneen edulliset käyttökustannukset. Ja se on sitten vielä niin kuin tarjolla se varaosasetteli kaikkiin meidän vaihtokoneisiin, myös vieraisiin merkkeihin. Just meinasinkin kysyä, että tässä on yksi huippuesimerkki, tämä tähtivaihdokki Skorpioni teidän valikoimasta, mutta Ponsseltahan löytyy melko hyvin erilaista vaihdokkia tällä hetkellä. Maailmanlaajuisesti löydetään kyllä mistä vaan, että sopiva kone asiakkaalle, että ei muuta kuin yhteydenottoja meihin päin.
Kuinkas konekauppa uusien ja vaihdokkien on viime aikoina syksyllä käynyt? No nyt kesäloman jälkeen on kyllä selvä käänne tapahtunut, että on niin kuin tosi hieno huomata, että asiakkaat on nyt työssä ja metsäteollisuus tarvii puuta kovasti ja puukauppa käy ja on ihan niin kuin entiseen malliin lähtenyt kyllä pyörä pyörimään, että se on varmaan niin kuin koko Suomelle ja meidän asiakaskunnalle erittäin hyvä asia. Ja tähän loppuun on pakko kysyä herra Jägermeisteriltä, kuinka on syksyn eräreissut mennyt? No on jo kädet vereen tuhrattu, mutta kyllä se niin kuin vielä etupäässä edessä päin on, että ei muuta kuin kaatoja odotellessa ja kauppoja tehdessä. Olipas metsäalalla jälleen positiivinen viikko. Nyt te katsojat siirrytte mainoskatkolle ja minä käyn moikkaamassa muita retkeilijöitä ja jatkan täällä Lapin luonnossa lähetystä ihan tuokion kuluttua. Jatketaan lähetystä kuljetusalan hyvillä kuulumisilla. Scania julkisti tällä viikolla uuden V8-mallistonsa, mikä kohahdutti koko kuljetusmaailmaa. Aiheesta meille kertoo seuraavassa lisää Scania Suomen myyntijohtaja Frey Svartsjö ja tuotepäällikkö Mika Jukkara. Frey Svartsjö, olet tässä aloittanut Scanialla nyt uudessa pestissä. Kuinka kauan aikaa siitä on? Siitä on peräti toista kuukautta. Tämä 1.8. aloitin nämä nykytehtävät, kun edeltäjäni Seppo Hallikainen jäi ansaitulle eläkkeelle. Ja nyt on tässä heti sitten niin sanottu tulikaste tämä uuden Scania V8-malliston kanssa. Minkälaiset odotukset Scanialla on tässä uuden vinkkelin kanssa suhteen? No kyllähän tämä vinkkeli on meidän todella tärkeä. Sehän on vähän meillä skanialaisten DNA:ssa ja selkärangassa tämä V8 ja Suomi, kun on näiden raskaiden painojen maa, niin kyllähän tämä on erittäin tärkeä tuote meille. Onko kauppa käynnissä vai milloin se alkaa? Kaupoille vaan. Myyjät odottaa sillä kynä kovana. Seuraavaksi otetaan tästä Jukkara Mika. Varmaan voit nopeasti, tai koita kertoa nopeasti, mitä uusi Scania V8-mallisto on. No nyt puhutaan tietysti moottorin lisäksi koko voimalinjasta, eli meillä on uusi kuningas syntynyt, niin kuin me on tässä nyt sanottu, ja 770 hevosvoimaa ja 3700 newtonia vääntöä lähtee moottorista. Lisäksi meille tulee näihin pienempiin V-moottoreihin 660, 590, 530 sekä kahteen suurimpaan rivimoottoriin tulee uusi vaihteisto, jolla on, saadaan sitten vaihteiston välitysaluetta suuremmaksi ja pystytään hyödyntämään näitä matalien kierrosten filosofiaa polttoaineen kulutuksen pienentämiseksi. Ja nythän me puhutaan jopa potentiaalista 6% polttoaineen kulutus pienentyvä uudessa uuden moottorin, uuden vaihteiston ja uusien perävälitysten kanssa. Ja tulevaisuudessa katsotaan sitten, että saadaanko, tuleeko tähän uuteenkin. Tällä hetkellä tässä uudessa käytetään vahvistettua nykyistä vaihteistoa. Ja tietenkin välttämättä kaikille ehkä tästä avautunut vielä, mitä siellä vaihteistossa nyt sitten on uutta, niin otetaan vielä nopeasti. Joo, nopeasti sanottuna me puhutaan 12 vaihteesta plus ylivaihde sekä superryömintä. Eli nyt on suora vaihde on vaihe 12 ja sen jälkeen meillä on sitten vielä ylivaihde. Eli me pystytään sitten kevyellä kuormalla loivissa myötäleissä, jopa kuormankin kanssa raskalla kuormilla, niin hyödyntämään matalia kierroksia ja vääntö. Momenttialueet alkavat vähän moottorista riippuen jopa 925 kierrosta siitä ylöspäin tai 950 kierrosta, jolloin pitäisi pystyä sitten siinä pyöreillä olevilla kierroksilla ajamaan sitten, kun on loivaa myötälettä. Milloin näitä uusia malleja sitten saadaan tai nähdään liikenteessä? Mä luulen, että tulemme näkemään tuossa ihan alkuvuodesta. Mä tulee asiakkaille ja sitten lähtee päälle rakentajille, jotta alkuvuonna.
Uusien kuorma- ja pakettiautojen rekisteröinnit ovat vähitellen toipumassa koronan tuomasta iskusta. Uusia kuorma-autoja rekisteröitiin syyskuussa 286, joka on vain 2,4% vähemmän kuin viime vuoden syyskuussa. Pakettiautoja ensirekisteröitiin syyskuussa 1158, mikä on 23,7% enemmän kuin viime vuoden syyskuussa. Nämä lukemat näyttävät todella hyviltä. Keski-Suomen raskaan liikenteen varaosavalikoima on nyt laajempi kuin koskaan, sillä Närhi Oy avasi uuden logistiikkakeskuksen ja varaosamyymälän Kuormaajantie 6 Jyväskylään syyskuun lopussa. Sen myötä varaosia saadaan paikkakunnalle lisää useita tuhansia, jopa lähes 13 000 nimikettä. Yhteensä uuteen logistiikkakeskukseen on tulossa lähes 30 000 nimikettä, jotka on hankittu Suomen maanteillä liikkuvien raskaiden ajoneuvojen tarpeisiin. Laajempi valikoima parantaa huoltovarmuutta, jonka arvostus nousi koronaepidemian aikana. Hyvät uutiset ovat olleet viime aikoina kiven alla, mutta päätimme koronasta huolimatta toteuttaa pitkään tavoitteena olleen logistiikkakeskuksen. Se on vahva investointi tulevaisuuteen, sanoo Närhi Oy:n toimitusjohtaja Tomi Haring. Chevrolet lava-autot kasvattavat suosiotaan urakoitsijoiden keskuudessa. Nyt autoja saa jatkossa myös Kuusamon korkeudelta. Ja uutisia on täällä aina iloisessa Kuusamossa Rukalla. Ja se miksi ollaan täällä, niin tässä on Amerikaar, joka tunnetaan Chevrolet maahantuojana. On laajentanut myyntiverkostoa tänne myös tänne pohjoiseen Suomeen. Käydään kuulostelemaan Takkulan Tonilta, mistä hommasta on kyse. No niin, morjesta vaan, Toni. Morjesta, morjesta. Te olette aloittanut täällä Kuusamossa niin Amerikaarin kanssa niin näiden Chevrolet lava-autojen jälleen myynnin. Kerropas vähän lisää tästä. Joo, kyllä. Tästä tuli semmoinen idea, että hypätäänpä tänne, koska itse on täältä ollut. Ja täällä kun ei näistä autosta tiedä mitään, niin siitä lähdetään pikkuhiljaa eteenpäin. Ja tulossa on tosiaan tässä Kuukavesissä varmaan esittely ja koeajopäivä tässä Kuusamossa. Vielä ei ole päätetty, missä pidetään, mutta yhteistyökumppaneita haetaan tähän. Sut saa kiinni puhelimella tietenkin ja näin poispäin, mutta että saatte tätä myyntiä vauhtiin täällä. Ja onko tarkoitus sitten niin kuin esitellä autoa laajemmaltikin täällä pohjoisessa kyllä. Suomessa? Joo, kyllä. Ajolla saapi käydä joko täällä tai tullaan vaikka käymään kotona. Ihan miten vaan asiakkaalle parhaaksi sopii. Ja sut saa sitten kiinni puhelinnumerosta, laitetaan se tuohon alle. Niin. Joo, eli 0458690335. No. Ja nyt on sitten sulla täällä tää Silverado 1500 ja tai mitenkä tämä 1500 Silverado nyt sitten täällä Kuusamon saloilla ja teillä toimii? Kyllähän se on tänne täydellinen auto. Talvinko tulee, niin nelivetoa löytyy ja sillä varmasti pärjää näissä lopuissa. Löytyy nämä Kuusamon autot sitten ilmeisesti tai pohjoisen Suomen autot sitten kanssa täältä Amerikaarpi alta ja sun yhteystiedot, eikö? Joo, kyllä, amerikaarpi.fi on netin osoite, siellä löytyy. Ja Facebook-sivulta tietenkin löytyy Amerikaa. Ja sieltä haetaan Takkulan Toni, eikö se niin kyllä. On? Kyllä. Traficomin tuoreen ensirekisteröintitilaston mukaan syyskuussa rekisteröitiin liki 8500 uutta henkilöautoa. Poikkeuksellista uusien autojen kaupassa on ladattavien autojen korkea osuus, mikä nousi nyt jo lähes neljännekseen uusien autojen ensirekisteröinneistä. Tässä on tänään Vantaalla täällä Veho Airportissa. Käydään kysymässä vähän henkilöautopuolen kuulumisia. Henkilöautokauppa on viime aikoina lähtenyt hyvään nousuun. Pekka Koski, miltä näyttää Veholla tilanne tällä hetkellä? Erittäin hyvältä. Siinä oli maaliskuun, huhtikuun aikana pieni notkahdus. Toukokuun puolivälistä kauppa lähti normalisoitumaan. Ja niin kuin rekisteröintiluvuista nähdään, niin heinäkuu meillä oli itse asiassa parempi joku viime vuoden heinäkuu. Ja todella hyviä tarjousmääriä. Ja mikä tärkeintä, niin me ollaan edelleen pystytty voimakkaasti kasvattamaan eroa meidän pääkilpailijoihin, Audiin ja BMW:hen. Ja yrityskaupassa tällä hetkellä taotaan myöskin ihan ennätysmarkkinaosuuksia. Teillähän on mallistossa tietenkin tämmöiset
plugaripuoli ja hybridi niin todella vahvana. Kerrotko vähän niistä lisää? Niistä voisi oikeastaan kertoa varmaan useita tunteja, koska niitä on enemmän kuin kellään muulla. Enemmän kuin kilpailijoilla yhteensä. Ja meillä on 26 vaihtoehtoa tällä hetkellä. Ja vieläkään ei levätä sen suhteen, eli lisää tulee. Pistokehybridit on iso asia suomalaiselle päästötavoitteellisuudelle. Jos ajatellaan, niin hallitus on aikanaan naulannut kiveen, että 2005 luku on se, johon verrataan. Ja vuoteen 30 mennessä niin henkilöautojen hiilidioksidipäästöjä pitäisi vähentää puolella. Ja itse asiassa, jos mietitään sitä vuotta 2005, niin silloin henkilöautojen keskimääräinen hiilidioksidipäästö oli, puhutaan pyöreillä luvuilla, niin 180 grammaa. 19 vuonna mentiin jo alle 120 grammaa. Eli sieltä on jo tullut sitten noin 35% itse asiassa käytännössä vähennystä. Ja se loppu olisi helposti hoidettavissa, kun auto kantaa saataisiin uudistumaan. Tämän päivän ladattavat hybridit, kun niitä käytetään oikein, eli ladataan myös, niin silloinhan me puhutaan jopa 100 kilometrin rangeista. Meillä on GLE, joka menee helposti sen 100 kilometriä pelkällä sähköllä. Etuvetoperusteiset, siis A, B, CLA, GLA, niin menee helposti 80 kilometriä. Eli ne päästötavoitteet, joista tämä nykyhallitus niin kovasti autoilijoita haluaa kurittaa, niin ne olisi ihan hoidettavissa yksinkertaisella keinolla, kun vaan saadaan autokanta nopeasti uudistumaan. Ja pidetään huoli siitä, että runkoverkko, tieverkko, sinne tulee riittävästi latauspisteitä, ja ne pitäisi olla kyllä valtion rahalla rahoitettuja. Ei niin, että yksityiset toimijat rahoittaa ne, ja valtio ottaa sitten kunnian itselleen tuolla EU:n isoissa saleissa, että me teemme, vaikka itse asiassa ei ole rahoittanut sitä käytännössä yhtään. Jos ei veho suoraan, mutta Mercedes-Benzillä on täällä aika vakuva asema tässä autotuotannon puolella. Onko sulla mitään uutisia Uudenkaupungin suunnalta? On, ja viime viikollahan tuli hyviä uutisia, sikäli että siellä on täystyöllisyys tällä hetkellä. Valmet Automotive itse asiassa työllistää 8300 henkilöä välittömästi ja välillisesti, eli se on erittäin suuri tekijä meidän yhteiskunnassa työllisyyden kannalta. Se on tervettä vientikauppaa, ja sitä kautta jokaisen suomalaisen vastuullisen yritysjohtajan olisi hyvä ottaa Mercedes-Benz GLC tai A-sarja vähintäänkin sinne yrityksen portfolioon, jotta tuetaan suomalaista työllisyyttä, pidetään pyörät ja linjat pyörimässä. Linjat siellä pyörii yhä kiivaammin sikäli, että nyt on tullut jo kolmas hybridimalli tuotantoon. Eli GLC:stä tulee myöskin dieselhybridivariantti nyt ensimmäisen kerran. Nämä kaksi sukupolvea, edellinen ja nykyinenhän oli bensiinihybridien varassa, kun puhutaan GLC:stä. Ja nyt todellakin tulee sitten vielä diesel siihen rinnalle. Kuljetusalalla pyörät pyörii, joten rullataan tästä sopivasti mainoskatkolle. Jatketaan lähetystä Suomen kauneimmasta uutistudiosta Lapista. Seuraavaksi on maanrakennusalan hyvien uutisten vuoro.
Yli 80 vuoden kokemuksen koneurakoinnista ja kuljetustöistä Helsingin keskustan alueella omaava J. Tuomi Oy tietää, että kaupunkiolosuhteissa ketteryys on valttia. Siksi yritys hankkikin maanrakennustöihin elokuussa KH Koneet Oy:ltä uuden pyöräalustaisen Yanmar B75V-kaivinkoneen. Nelipyöräohjaus tekee koneesta ketterän ja lyhytperäisellä koneella pystyy työskentelemään ahtaissakin olosuhteissa. Suurin ero tela-alustaiseen on sen nopea liikuttaminen paikasta toiseen. Ei tarvitse erikseen kuljetuskalustoa, vaan kone voidaan siirtää helposti ajamalla työmaalta toiselle, sanoo kolmannen polven yrittäjä Jarkko Tuomi. Rakennuskonevuokraamo Ramirent ja Metsä Fibre allekirjoittivat vuokrasopimuksen Kemin biotuotetehtaan työmaatiloista ja kalustosta sekä työmaatiloista Rauman sahaprojektiin. Sovittuja tiloja toimitetaan molempiin hankkeisiin yhteensä lähes 14 700 neliötä. Toimituskokonaisuuden arvoa ei paljasteta, mutta sen kerrotaan olevan suuruusluokaltaan merkittävä. Tällä viikolla Helsingissä esiteltiin maailmanluokan suomalainen innovaatio, sähkökäyttöinen ja autonominen Trombi Free -puhdistuskone. Käydään katsomassa. Hyviä uutisia on Helsingissä Oodin kirjaston vieressä Kansalaistorilla. Snovekin Antti Nikkanen, teillä on ollut valtavan hyviä uutisia tänään täällä. Kerros, mistä on kyse. Maailman ensimmäinen täystehonen, täysautonominen, vedetön ja hiilineutraali lakaisukone lanseerattiin täällä Kansalaistorilla tänään Oodin edessä, eduskuntatalon ja Oodin välissä, vinkkinä siitä, että miten teollisuuden pitää tuoda tuonne Arkadianmäelle vähän viestiä myös siitä, että Suomesta osataan cleantech-konennäkö, mekaniikkasuunnittelu, designi, kaikki yhdessä paketissa, upean näköinen lakaisukone niin kuin näkyy. Ja hiljainen kuin mikä, että me ollaan tässä haastattelua tehdään metrin päässä tällä hetkellä. Mikä on Trombia Free? Mitä se tekee ja mikä on teknisesti rakennettu? Joo. Täyssähköisesti, perustuu siis akustoon, siellä on se 45 kilowattitunnin akusto. Täysteho, avoharja, meidän jo vuosia hehkuttamamme Trombia -puhdistusmenetelmä, jonka suurin asia, joka tuotiin tänään maailmanjulkisuuteen, on se, että me käytetään noin 15% energiaa täysveriseen PM2.5 katupölyn puhdistukseen, karkeeseen hiekan poistoon, verrattuna mihinkä tahansa imulokaisuautoon maailmassa. Ja kone kulkee autonomisesti tai radio-ohjattuna? Joo, koneella on radio-ohjaus ja sitten sillä on autonominen ohjaus. Eli tänään on, eilen illalla on tässä opeteltu, piirretty koneen muistiin kartta Kansalaistorista, on sanottu, että tänne pitää tulla useamminkin. Ja kone muistaa kartan, osaa nyt tehdä tuossa puhdistustehtävää nimeltä Kansalaistori 29.9. Ja koneen muistissa on Kansalaistori opetettuna, hän osaa tehdä sen. Jos sinne lapsi juoksee eteen, hän pysähtyy, niin kuin huomaatte, me puhutaan jo hänestä tässä kohtaa. Ja tulevaisuudessa, lähitulevaisuudessa näitä laitteita saattaa nähdä kulkevan Euroopan maailman kaupungeissa. Tosiaan, eikä vaan saatava näke. Koska tuotanto alkaa? No sarjatuotanto on tarkoitus tuoda 2022 alussa. Ensi vuosi vedetään niin sanottua pilot-programmia, eli kymmenkunta eurooppalaista, ehkä muutama kansainvälisempikin pilottiasiakas, jossa sitten mallinnetaan se, että minkä kokoisia eri koneita kannattaa olla. Kohteena on tietysti tämän näköisellä koneella ensisijaisesti Smart City-hankkeet, eli mietitään jotain Tokiota ja Singaporea ja Helsingin ja Espoon isoja Smart City-hankkeita tällä hetkellä, mitä halutaan tehdä, niin tämähän on se kone, millä siellä kannattaa lakaisutyö tehdä. Mikä on globaali markkina kadunpuhdistuslaitteilla? Montako konetta maailmassa on putsaassa katuja? Onko kukaan edes haaveillut laskevansa? No kyllä itse asiassa mulla on aika tarkkakin tietoa siitä, että me olemme, muun muassa senkin takia, että meillä oli Trombia lakaisutyölaitehan oli Compact Sweeper-kategoriassa yli 10% markkinaosuus tuossa kesän koronahetkellä Euroopassa, eli kyllä meillä on yllättävän tarkkakin tietoa siitä on. Tällä hetkellä 50-100 000 konetta puksuttaa dieselillä tuolla kasvihuonepäästöjä ilmaan, että tässä on meillä nyt sitten vastaus siihen. Eli jos ne viides vuodessa korvaa tällä, niin jonkin verran saa tehdä vuodessa koneita. Joo, kyllä meidän ajatus on se, että tällä saattaa jokunen ihminen työllistyäkin tässä.
nostonosturi on kätevä ja helposti siirreltävä kone raskaisiinkin nostotöihin. Nostopalveluiden ammattilainen E. Helakoski Oy hankki uusimman Tadano ATF 70G-4 autonosturinsa rotaattorilta maaliskuussa. Kävimme jututtamassa autonosturikuljettaja Ilkka Tiaista Kotkan Mussalon satamassa. Autonosturin kuljettaja Ilkka Tiainen. Ilkka, minkälaisia hommia te autonosturilla täällä teette? No, kaiken näköisiä. Pääasiassa tehtiin tuossa lannoiden varastoja ja nyt jatketaan tästä kuljettimen teolla. Teillä on ollut rotaattorilta hankittu Tadano uusi autonosturi nyt puolisen vuotta käytöstä. Minkälainen kone on ollut? Henkilökohtaisesti tykkää kyllä. Ilmeisesti ensimmäinen niin sanottu oma nosturi sulle. Kyllä. Ja koneesta on pidetty hyvää huolta ja tehot riittää. Joo, tehokas kone. Kyllä Suomessa kehitetään ihan uskomattomia koneita. Vai mitä olette mieltä seuraavasta? Sweeping industry. Everything will change. While street cleaning is more important than ever, the machines keeping our streets clean are still big, loud, and bad for the environment. Trombia Free is here to change that. Trombia Free is the world's first truly powerful autonomous street sweeper. It utilizes state-of-the-art technology to provide an efficient, ecological, and quiet solution to the world's growing demand of area cleaning. Despite its low energy consumption, Trombia Free makes no compromise when it comes to cleaning speed and performance. Everything from the heaviest debris to the fine dust particles gets swept and picked. All this is done with a revolutionary Trombia sweeping technology that uses less than 15% of the energy that any regular city sweeper would require for the same task. Trombia Free is leading the way for a cleaner, healthier, and quieter future of street cleaning. Trombia Free. Tervetuloa takaisin vielä hetkeksi tänne lähetyksen pariin. Loppukevennyksenä pääsemme Teron matkaan. Hän on myöskin ruskareissulla Kuusamossa, jos tietoni pitävät paikkansa. Käydään katsomassa, mitä Terolle kuuluu. Niin, täällä ollaan Rukalla kauden avajaisissa. Mulla on tässä vieressäni Jarkko ja Velkku. Päivän rinteestä, millaisesta kunnossa rinne on? Tosi hyvä. Kyllä vähän oli vetistä ja märkää, mutta niin kuin lumi on valkoista ja luistaa hyvin. Kaikki on. Mites melkkäytkösä? Pikkusen jäistä on tuossa, mutta onneksi oli kantit kunnossa. Joo. Onko yleensä aloitan vuoden rintehommat tähän aikaan vai onko tämä poikkeuksellisen aikaisin? No poikkeuksellisen aikaisin kyllä, mutta aina tänne ensi rinteelle kyllä. Ahkeraa on Ammattilehden porukka. Minä jatkan nyt patikointia tuohon suuntaan. Me nähdään jälleen viikon kuluttua. Silloin mulla on jo kova ikävä kunnon koneita. Onko se sitten maanrakennus, kuljetus vai metsäalan kalustoa, niin se selviää viikon kuluttua. Nähdään silloin. Minä olen Helena Riihitupa ja nämä olivat Ammattilehden hyviä uutisia.